Joo, niin, että tavallaan kognitiivisesti se on sitä, että niin kuin muiden arvio, hyvin, tietysti se aina kaikilla niin kuin jollakin tavalla säätelee, mutta että se muiden arvio tai tuntemus tai näkökulma säätelee paljon niin kuin jotenkin omaa niin kuin tuntemusta itsestä tai omaa arvon tuntemusta. Että se on musta se niin kuin kognitiivinen ydin siinä. Joo, Joo, joo. onko se samaa mieltä? Olen, Joo, olen. että jos me tehtäisiin, ja sen kanssa mä tekisin niin kuin ensin, siis kun mun tarkoitus, siellä on niin kuin seuraavan kerran ohjelma on visuaalinen uskomuksen muutto. Onko sä ollut joskus visuaalisen uskomuksen, tuntuuko se tutulta vai eikö se tunnu tutulta? Ei mun mielestä. Ei, se voi hyvin olla, että sä oot ollut jossain. Mä oon niitä vaan ladannut sinne joskus pimeänä hetkenä, kun mietin, että mitä mä nyt voisin suhteellisen helposti opettaa, Mm, missä voisi olla niin kuin lisäarvoa. Ja se visuaalinen uskomuksen muutos on niin kuin äärettömän vahva työkalu. Mutta mä ajattelin, että me tehtäisiin se niin kuin opetusmielessä ensin niin kuin lattia-ankkureilla. Ei hypnoosi. Sen takia, että mä pystyn sen opettamaan paljon helpommin. Ja se joo. niin kuin teho voi olla yhtä hyvä. Ja se, mitä sä tarvitsit nyt niin kuin kolme tai viisi paperilappua, ainakin kolme paperilappua ja sitten kynän ja sitten niin kuin sä tarvitsisit niin kuin symbolin. Meidän täytyy vielä määritellä sitä, niin kuin mikä on se negatiivinen uskomus, saadaan se Mm, tuommoiseen miksi sitä sanoo, lausemuotoon, ja mikä olisi sitten se päinvastainen niin kuin positiivinen uskomus, joka niin kuin ikään kuin tekisi susta immuunimman sille, mitä mm, muut arvioivat. Se täytyy määritellä, mutta se mitä me tarvitaan niin kuin ihan niin kuin, välineitä, niin me tarvitaan, se voi tehdä niin kuin kolmelle lapulle ja sitten kahdelle voi laittaa niiden uskomuksia, tai sitten niitä uskomuksia voi olla niin kuin jotain symboleja, mutta ota nyt, jos sä löydät 5 tai minkä vaan lapu, että sä voit repiä sen 5 kappaleeseen ja sitten kynää. Montako paperia sulla on? 5 näitä ainakin piti olla. No hyvä. Joo. Sitten kirjoitat ensimmäiseen paperiin reippaalla otteella 100% totta. Mm. Niin sit sä voit samalla hiukan miettiä, että jos sä näkisit edessä semmoisen niin kuin valkokankaan, niin missä sulla on 100% totta. Sä voit miettiä, että mikä sulle on 100% totta. Ja missä sulla niin kuin ylhäällä, alhaalla, vasemmalla, oikealla, keskellä, missä sulla on 100% totta. Mikä asia sulla on Niin siis, 100%? Joo, voit vaan miettiä sitä. Mä pyydän laittaa ne laput lattialle, mutta että sulla on niin kuin samalla mielikuva siitä, niin kuin, miten se olisi tämmöisellä niin kuin valkokankaalla. niin, että mihin ne asettuu ne. Joo, mihin ne asettuisi, just näin. Joo. Mikä sulle on 100% totta?
Ollaanko me nyt tässä kehyksessä niin kuin tämä, mikä niin kuin aihe on? Tai niin kuin Mikä kehys vaan, mikä sulle on 100% totta. Eli me tarvitaan niin kuin sen toden, 100% toden koordinaatio. tiedän, käykö tämä, mulla tulee niin kuin mieleen siis, että mun oma kokemus. On oma kokemus. Ja jos sulla olisi joku niin kuin mielikuva omasta kokemusta, joku, joka symboloi omaa kokemusta. Nämä symbolit on vaikeita. Nämä oli silloin, kun me tehtiin se, piirrettiin niitä. Mistä piti laittaa aina se symboli, tämä oli hankala. Se voi olla kuva tai se voi olla joku tunne, kehotunne tai Mä en oikein tiedä, minkälainen tunne se on. Se on niin kuin jonkunlainen varmuus, siis oman niin kuin se varmuus jotenkin siitä omasta kokemuksesta. Mikähän se olisi se nyt se tunne? joku tilanne, mielikuva esimerkiksi. Se on jotenkin semmoinen, että mä tiedän, mitä mä tiedän, ja mä tiedän, niin kuin tunnen, mitä mä tunnen. Jotenkin semmoinen. Tuleeko sinulle joku tilanne mieleen, jos sä saat tosi vahvasti tuntea? En mä jotenkin nyt saa mitään erityistilannetta, vaan vähän aina niin tunteella kaikessa. Mutta ehkä se sitten on, en mä tiedä, onko se sit mun kohdalla semmoista niin kuin itsevarmuutta tai Joo. onko se Joo, jotenkin joo. mun Ja sulla on sellainen. siellä koordinaatteja, mutta sä vaan siis sä Mm, selvästi niin kuin prosessoit sitä niin kuin jotenkin sanallisesti. Se on ihan ok. joo, Ei, siis pointti on vaan, että sä niin kuin, missä se oma kokemus, jos se olisi valkokankaalla, niin missä se on, mihin se sijoittuu? se olisi vasemmassa yläkulmassa. Joo. Ja sitten kun sä laitat niitä lattialle vähän ajan päästä, ei vielä, niin ajattele, että se on niin kuin valkokangas, niin laita se sinne Joo, liikson vasemmalle yläkulmaan. No sitten toiseen paperiin kirjoitat ehkä, voi olla totta tai voi olla totta tai voi olla valetta. Tai voi olla totta tai voi olla ei totta. Eli ehkä on ensimmäinen sana. joo. Joo, ja mikä sulle voisi olla sellainen niin kuin ehkä? Voi olla totta tai voi olla ei totta. Mikä sellainen asia sulla on? Ajatukset. Ajatukset. Niin miltä ajatukset näyttää tai mikä voisi olla ajatusten niin kuin ulkoinen merkki? Ajatukset on semmoinen. Ajatukset on semmoinen niin kuin
Se on, mun tulee mieleen junarata, mikä niinku, se lähtee kulkee suoraan ne kiskot, mutta sitten niitä tuleekin yhtäkkiä niinku kaikkia silmukoita ja mutkia ja siis semmoinen niinku monta vuoristorataa päällekkäin ikään kuin. Joo, hyvä. Sieltä sulla on kuva, selvä kuva. Se kuvaa just sitä, että voi olla totta tai sitten olla olematta. Ja jos sä ajattelisit sen valkokankalla, missä tämä totta tai ei totta, mahdollisesti ehkä, eli mahdollisesti totta tai ei totta ajatukset, junarata, missä se valkokankalla on? No nyt kun siinä ei ole vielä muita kuin toi edellinen, niin tämä olisi keskellä. Keskellä vasen oikea suunnassa vai keskellä ylä-alasuunnassa vai molemmissa? Sekä että keskellä. Keskellä. Okei, Mm. hyvä. Ja mikä on semmoinen, joka niin kuin, on sulle varmasti niin kuin, ei totta tai vale? Ja ei ole totta. Tähänkin tulee vaan ensimmäisenä mieleen, että ajatukset, siis niin kuin jotkut ajatukset. Joo, ja mikä erosi edelliseen kategoriaan olisi? Siihen 100% totta. Ei vaan siihen, kun oli niin kuin, Ei kun nyt ehkä. ollaan kolmannessa siis jo. Nyt me ollaan kolmannessa jo. Mikä se oli siis se, mitä tähän Se toinen oli ehkä ja nyt tämä oli ei totta. Siis tämä oli niin kuin, ei totta tai valetta, joka niin kuin, sun sisäisessä maailmassa. Aivan. Ei totta. Että se vale on vahvempi sana, mutta vale niin kuin viittaa, että joku valehtelee Joo. tai huijaa. Siis. Mm. Mm. Ekana tulee mieleen tästä, että niin kuin sanat, joilla ei ole sisältöä, että ne Joo. jää vaan niin kuin sanoiksi. Joo. Ja sä voit esimerkiksi toisesta ihmisestä aistia, että se vaan oikeasti sanoo. Joo. Hän ei millään muulla tavalla osoita niiden sanojen paikkansa pitävyyttä. Joo. Tuleeko sinulle joku tarkoitusta. esimerkki mieleen, joku tilanne? No ehkä vaikka, jos nyt ajattelee jotain menneitä parisuhteita, niin vaikka lupaukset muuttaa käytöstään tai Joo. Joo. tyhjät lupaukset, tyhjät sanat. Joo. Joo, tämä on hauska. Tämä on hauska, kun ei toi tyhjät lupaukset ei ole mikään hauska, mutta se menet ihan semmoisen niin kuin fenomenologian ytimeen. Se menet ihan semmoisen niin kuin heideggeriläiseen ytimeen. Vain siis se on ihan fenomenologian ydin. Vain oma kokemus on totta. Ja ajatukset voi olla totta tai ei totta. Ja sitten sanat voi olla niin kuin totaalisen niin kuin valetta, siis tyhjät sanat. Mm. Tämä on hyvä. No mihin sä sen laittaisit
Valkokankaalla. Se on oikeassa alakulmassa. Joo. Et ne on vähän niin kuin portaat, jotka menee alaspäin. Joo, Joo. joo. No sit meidän pitäisi löytää niin laitapa ne pirruuttaa sinne. Mä luulen, nyt tää kehittyy siihen suuntaan, että me voidaankin tehdä tää niin kuin tyyppiä hypnoosissa, mutta laitapa ne lattialle sillä tavalla, ikään kuin sinne valkokankaan, niin laita ne niin kuin 3 sinne lattialle. Ja pyydä sitten jälkikäteen, jos se on mahdollista saada kamera niin, että me nähdään, mutta ei se nyt on pointti, vaan laitat ne sillä tavalla, että Joo. on sulla itsellä niin kuin, Joo. pystyisikö sä liikkumaan siinä, pystyisikö sä kulkemaan lapulta toiselle? Joo. Joo, ei sun tarvitse tehdä vielä, koska mä vaan näet täältä. Niin, Ei. joo, ei sun tarvitse Joo. vielä tehdä. Se pointti on vaan se, että nyt sulla on niin kuin totta, ehkä, ja ei totta tai valetta. No sitten meidän pitäisi määritellä se niin sanamuoto on se, että mitä muut viestii sulle, niin sun arvo on riippuvainen siitä. Onko se oikein negatiivinen uskomus? Vai miten sä määrittelisit sen negatiivisen uskomuksen? Öm, että mun jotenkin niin kuin, mä en käyttäisi tässä nyt niin kuin ihmisyys, koska se ei ehkä nyt, mä en ehkä silleen, se ei ole se ajatus, mutta jotenkin se mun arvo ja niin kuin kaikki osaaminen ja kaikki jotenkin taidot tai kaikki, niin ne niin kuin on siinä niin kuin vaakalaudalla silloin, kun se tulee se semmoinen häpeäkokemus. Joo. Kun tulee joku vaikka kritiikki tai sitten, että niin kuin, se ei tarvitse edes olla niin kuin kritiikki, vaan semmoinen, että se tulee se häpeäkokemus jostain, että toisen ei tarvitse edes niin kuin, sellaisessa se tulee kyllä voimakkaasti, mutta kun sehän voi tulla ilman, että esimerkiksi jos on toinen ihminen siinä ilman, että toinen tietää siitä mitään, mitä mun sisällä tapahtuu. Joo. Mutta kaikki osaaminen, mä kuulen sen näin tarkenna. Kaikki osaaminen on vaakalaudalla, kun häpeä aktivoituu toisen ihmisen läsnä ollessa. Mm. Onko se totta? Tai onko se uskomus? Joo, tai niin kuin se on enemmän kuin se niin kuin jotenkin osaaminen. Koko ihmisarvo. Mun niin kuin arvo. Mun arvo ihmisenä, joo. Mun arvo ihmisenä. Ja onks musta niin kuin mihinkään ja niin kuin sellainen. Joo, onks musta mun arvo ihmisenä on vaakalaudalla? Miten se täsmällisesti niin kuin muotoutuu se kun-lause? Kun kritisoidaan jostain Kun tekemisestä kritisoidaan. No niin, hyvä. tai on tehnyt virheen. Joo, Tai niin kuin. voidaan. Tai on tehnyt virheen. Kirjoitapa se. Mun arvo ihmisenä on vaakalaudalla, kun Kirjoitanko kritisoidaan. mä sen ihan erilliselle? Joo, 4. Joo. paperille. Ja sitten mietit, mikä olisi sopiva joku niin, tavara siellä, joka kuvaista. Kirjoita se lapulle.
Joo. Joo. Onko siellä joku sellainen tavara, joka niin kuin voisi symbolisoida Sitä tunnetta. Joo, Tai niin kuin, joo. ei mulla kyllä tule nyt mieleen, että mulla olisi. Kato ympärille, onko mitään tavaraa, joka voisi niin kuin muistuttaa siitä jotenkin? No joo, on tuolla itse asiassa tommonen, tämä nyt menee aika diipiksi, mutta tommonen lintuhäkki. Saatko sen siihen, kuin iso se on? Joo. Joo. Hyvä. Sitten kun me tehdään tämä, ja oikein hyvä, niin sitten kun me tehdään tämä harjoitus, niin sä voit laittaa sen lapun sinne häkkiin ja pitää sitä häkkiä sylissä. Tästä tulee hyvä. Tämä on Joo. hyvä. Joo. Hyvä. Sitten pitäisi löytää vastakkainen, siis kun se on mun arvo Pitikö ihmisenä tämä nyt vaaka. asettaa johonkin sinne, Ja ei tarvitse nyt vielä sinne laittaa. Me tehdään valkokankaalle? tämä Ei. hypnoosina. Tämä alkoi elää toiseen suuntaan, kun mä kuvittelin. Tämä No on niin. hyvä. Pitäisi vaan löytää sellainen niin kuin vastakkainen lause nytten. Vastakkainen niin kuin hyvä lause, joka sulle voisi olla maksimaalisen hyvä ja maksimaalisen uskottava samanaikaisesti. Eli millainen uskomus olisi vastakkainen kuin että mun arvo ihmisenä on vaakalaudalla, kun kritisoidaan tai tekee virheen, niin mikä olisi vastakkainen? Että se voi olla tyyppi, että mun ihmisarvo on esimerkiksi koskematon tai täysin suojattu, mutta sä voit itse, että se on sulle itselleni. Mun kokema häpeä ja mun arvo ihmisenä ei liity mitenkään yhteen. Joo, hyvä. Kirjoita se lappu. Mun kokema häpeä ja arvo ihmisenä ei liity mitenkään yhteen. Joo. Mikä se olisi semmoinen esine siellä jossain sun ympäristössä, joka voisi jollakin tavalla symboloida sitä?
otan tuolta yhden valokuvan. Joo. Minä ja mieheni. Näytä. Okei, hyvä. Loistava. Onko sulla siinä vielä siinä pöydällä tilaa, siis jos sä teet niin kuin kevyessä transsissa, niin saako sä ne laput siihen pöydälle samaan järjestykseen, että sä voit laittaa kättä? Joo. Noin. Onko ne siinä? Joo. Joo, hyvä. Ja sitten ota se häkki ja sillä tavalla, että sä voit ottaa sen tarvittaessa syliin, mutta ensin vähän rentoudutaan. Se, mitä mä niin kuin pyydän sua tekemään, niin se pointti on se, että tässä niin kuin tehdään ihan hyvin yksinkertainen harjoitus. Eli sitten kun sä oot vähän rentoutunut, niin sitten sä otat sen symbolin siitä, että mun arvo ihmisenä on vaakalaudalla, kun kritisoidaan tai on tehnyt virheen, sä otat sen ja sitten sä niin kuin meet niin kuin mielessäsi paikasta toiseen. Sä voit laittaa käden esimerkiksi niin kuin siihen lapulle, että sä meet ensin toteen ja sit sä meet ehkä positioon, laitat käden siihen, mä ohjaan koko aikaa. Ja sitten lopulta sä meet ei toteen. Eli et se niin kuin, sä niin kuin juoksutat sen niin kuin hyvin rauhallisesti ja hitaasti, niin sen uskomuksen todesta ehkä kautta ei toteen. Ja sitten vähän tyhjennetään päätä ja sitten sä otat sen niin kuin valokuva ja laitat se vaikka toisella kädellä rintaa vasten tai jotenkin, että se on sua lähellä. No, ja sitten mennään toisinpäin. Lähdetään niin kuin ei todesta, absoluutti ei todesta, niin kuin ehkä ja sitten toteen. Eikö vaan? Ja mä puhun koko ajan sitä. Mä puhun sille koko aikaa sillä tavalla, että sä koko aikaa oot. Onko sulla ne niin kuin, sä näet nyt missä ne paikat on siinä ja sitten niin sulla on ne symbolit, se häkki, missä on paperilappu on lähellä. Laitanko mä sen sinne nyt valmiiksi jo? Sä voit, ota se syliin sit, kun sä oot vähän rentoutunut. Ota se syliin, että sä meet ikään kuin se kädessä meet, tai se sylissä niin kuin meet. Joo. Niin sopiiko sulle, että jos sä vähän rentoudut? Kyllä. Joo, mikä sulla on paras tapa rentoutua nyt? Koitapa semmoinen, että nosta silmät niin ylös kuin sä pystyt, niin kuin ikään kuin ne katsois päälakeen. Ja sitten hengität, nostat silmät ihan ylös, ihan silmät ylös. Sinne ja hengität syvään. Ja pidätät vähän hengitystä. Ja sitten kun alat puhaltaa hitaasti ulos, niin annat näiden luomien laskeutua alas. Silmät on siellä ylhäällä koko ajan. Annat vaan silmät luomien laskeutua alas. Ihan varovasti, pikkuhiljaa. Samalla hengitetään alas. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Ja sitten voit vielä avata silmiä. Avaa vielä silmiä. Ja tee näin kuin mä teen täällä, jos näet. Laita kädet tonne ylös, niin kuin 10 senttiä. Laita kädet tonne ylös. Just noin. Ja niin katot niitä käsiä. Katot niitä käsiä koko aika. Ja hengität rauhallisesti. Ja sitten ne kädet alkaa vetää toisiaan. Ja sitten kun ne alkaa vetää toisiaan, ne menee lähemmäs ja lähemmäs. Ja sitten kun ne lopulta koskettaa toisen, ne putoaa täysin automaattisesti sun syliin ilman mitään kontrollia. Ja silloin se, niin kun, että sä oot täysin riippumaton toisten arvioinnista, aktivoituu samaan aikaisesti. Ja sä menet
syvimpään mahdolliseen transsiin. Ne alkaa vetää pikkuhiljaa toisiaan. Huomaat, miten ne vetää, sä seuraat käsillä sitä. Ne alkaa vetää lähemmäs ja lähemmäs pikkuhiljaa, ei tarvitse tahtoa. Sitten kun ne koskettaa toisiaan, ne putoaa automaattisesti ilman kontrollia ja se automaattisesti aktivoituu se. Sä oot täysin riippumaton niin kuin toisten arvioinnista ja häpeän tunne ja siinä nyt se aktivoituu automaattisesti. Hengittelet sitä sun kokema häpeän tunne ja arvo ihmisenä ei liity mitenkään yhteen. Niin että se täyttää sun kehos. Hengität sitä niin kuin pikkuhiljaa. Sä oot hypnoosin taituri, sä osaat olla sopivassa tilassa. Sopivan rentoutuneessa tilassa. Sitten sä voit antaa sen tilan olla se, mikä se on, ja niin kuin ikään kuin suojella sitä tilaa. Sitten sä voit ottaa se häkin sylissä. Sen häkin otat syliin. Ja aktivoit sen tunteen. Että sun arvo ihmisenä on vaakalaudalla, kun kritisoidaan tai kun on tehnyt virheen. Sitten laitat käden, samalla kun sen aktivoit sen, niin laitat käden siihen niin kuin ei totta. Sanat, joissa ei ole sisältö, lupaukset muuttaa käytöstä. Laitat käden siihen. Et sä niin kuin tunnet. Sori, nyt mä sanoin väärin. Ei, laita käsi toteen. Laita siihen, missä on tosi. Eli oma kokemus. Se on oma kokemus. Pidät samanaikaisesti aktivoit sen. Niin kuin, että sun arvo ihmisenä on vaakalaudalla. Se on totta. Kerro vähän millaisia niin mielikuvia, kun se on täysin totta. Sun arvo on vaakalaudalla kritisoida. Mitä sinulle tapahtuu? Ei musta oo mihinkään. Nyt en kuule, mitä sanoo. Ei musta oo mihinkään. Musta ei ole mihinkään. Huomaa, miltä se tuntuu kehossa. Musta ei ole mihinkään. Rintakehässä. Rintakehässä. Ja osaatko kuvata sitä tunnetta rintakehässä? Puristaa niin kuin sisäänpäin. Puristaa sisäänpäin. Anna havaitse, että mitä niin kuin historiallisia asioita sieltä aktivoituu. Ei musta ole mihinkään. Mä oon tyhmä. Olet tyhmä. Toistan samoja virheitä. Joo. Ja huomaat taas, mitä historiallisia asioita siellä aktivoituu. Ei sun tarvitse niitä sanoa, vaan huomaat sen niin kuin ohjelman, joka aktivoituu ja niin kuin sitä konkretiaa, historiallista konkretiaa. Mitä mielikuvia ja mitä ihmisiä siellä siihen liittyy. Sitten kun susta tuntuu, että sä oot kutakuinkin kokenut sen tarpeeksi, ja sitten hengitä syvään ja sitten samanaikaisesti aukaiset silmät ja sitten sanot ei ja sitten nostat kätees pois siitä lopulta. Ei. Oikein hyvä. Ja sitten pidät sitä taas
Ja laitat käden siihen ehkä-lapulle. Voi olla totta, tai voi olla ei totta. Niin kuin junarata, niin kuin ajatukset. Se yhdistyy siihen, niin kuin, että sun arvo ihmisenä on vaakalaudalla, kun kritisoidaan. Tai kun on tehnyt virhe. Niin kuin ajatus. Se junarata, joka menee ensin suoraan, mutta sitten se alkaa mennä kiemuroita ja silmukoita ja monta vuoristorataa. Se on keskellä. Huomaat, että se voi olla totta tai se voi olla ei totta. Ja huomaat, mitä itsessä aktivoituu. Sä haluat kertoa vähän siitä, mitä sinussa tapahtuu. Se olisi kiva. Ja niin kuin vähän semmoista voimaa ja uskallusta nostaa päätä, nostaa leukaa ylöspäin. Joo, näe ja tunne se. Toivoa. Joo. Näe ja tunne se uskallus nostaa päätä ja tunne se oikein, niin kuin, että se vahvistuu. Mä lasken vaikka tässä numerot 10, niin se vahvistuu ja se toivo vahvistuu samalla. Se on syvällä tasolla sun kehossa. Uskaltaa nostaa päätä ja leukoja. On toivo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Taas annat sen ankkuroitua oikein vahvasti itseesi, miten se alkaa muuttua se kokemus. Onkin ehkä. Että sun arvo olisi vaakalaudalla. Kritisoidaan tai kun on tehnyt virhe. Alat nostaa leukaa ja päätä. Tunne sen toivon. Näet ja tunnet sen toivon. Mä lasken nyt 3, niin sit sä voit taas vetää henkeä ja nostaa käden ja aukaista silmät ja nostaa käden siitä pois ja sanoo eteenpäin. 1, 2, 3, vedä syvään henkeen ja avaa silmät ja sano eteenpäin. Eteenpäin. Ja sit sä voit laittaa käden siihen ei ole totta. Niin kuin sanat, joissa ei ole sisältöä. Lupaukset muuttaa käytöstä. Ja se alkaa yhdistyä siihen häkkiin, jos on lappu, että sun arvo ihmisenä on vaakalaudalla, kun kritisoidaan tai on tehnyt virhe. Se yhdistyy siihen niin kuin todella ei totta. Niin kuin sanat, joista ei ole sisältöä.
lupaukset muuttaa käytöstä. Todella ei totta. Sun arvo olisi vaakalaudalla, kun kritisoidaan tai tekee virhe. Huomaa, mitä sun kehossa tapahtuu. Mielellään puhuu vähän, mitä siinä tapahtuu. Täytyy vähän epäillä. Sanot epäillä. Täytyy vähän epäillä, koska Mitä sussa tapahtuu, kun täytyy epäillä? ihan täysin vähän meinaa lähteä sinne ehkä. Joo, epäile. Epäile On kovasti. Anna vielä vahvista sitä epäilyä. epäuskonen olo. Huomaa, mitä tapahtuu, kun se epäilee. Mä rupean suututtaa. Rupea suututtaa, kun se epäilee. Miltä se tuntuu? Sun arvo ihmisenä olisi vaakalaudalla. Se on tyhjiä sanoja. Täysin ei totta. Täysin vale. Jos sua kritisoidaan, niin täysin valetta. Että sun arvo ihmisenä olisi vaakalaudalla. Tai jos sä oot tehnyt virhe. Ja sua suututtaa. Tunne se. Suututtaa. Tunne se suututus. Ja mitä se suututus pitää sisällä? Niin moni ihminen on saanut kokemaan sen. Moni ihminen on saanut Kokemaan sen. kokemaan sen, niin se on väärin. Se on väärin. Tunne, että se on väärin. Se on tosi väärin. No. Todella tunne se ja niin kuin anna sen ajatuksen mennä. Hyvä, kun sä sanot sen ääneen. Se on todella väärin. Mä en ole ansainnut sitä. Sä et ole ansainnut. Sä oot ansainnut ihan jotain muuta. Anna sen kokemuksen vahvistua. Todella väärin. Sä et ole ansainnut sitä väärin tulkintaa. Sä oot ansainnut ihan jotain muuta. Lasken 10 ja se. Mitä sanot, Minna? Mä en ole kohdellut ketään niin, että mä ansaitsisin semmoista. Tunne se, sä et ole todella kohdellut. Se on täysin epäoikeudenmukaista. Täysin väärin. Sun arvos ihmisenä. Jos anna sen hajota. Vaan niin kuin tappaisit sen. Repisit
palasiksi. Heittäisit roskakori. Paisuu niin isoksi se tunne, että se vääryys ja se viha. Anna sen paisuu. Tunne todella se paisuu. Kun se paisuu, niin se repii kappaleiksi sen, että sun arvo ihmisenä olisi vaakalaudalla, kun kritisoidaan. Anna sen paisuvan tunteen todella repiä se kappaleeksi. Hajottaa. Hajottaa häkin. Hajottaa, mutta tällaista fyysistä häkkiä hajotunut vielä ainakaan. Mä ainakaan maksa sitä, jos se hajottaa. Mutta sä voit hyvin laittaa... Se avaa häkin oven. Se avaa häkin oven. Mä en näe siinä, onko siinä ovi, mutta jos siinä on häkin ovi, niin avaa se. Avaa se häkin ovi. Kato, mitä sieltä häkistä tulee ulos. Ja häkistä tulee ulos. Tulee häpeä. Tulee häpeä. Miltä se näyttää? On mustiin pukeutunut minä, joka on peittänyt kasvot. Okei. Menee pää alas. Okei. Varovasti laita se häkki johonkin lattialle tai ei laita pois. Ja näe se, anna mennä itse syvempään transsiin. Sä voit nojata vähän sinne taaksepäin, jos sopii. Ja näe, miten se mustiin pukeutunut Sinä, joka tuli häkistä ulos, astuu portaita alas. Joka portalla syvempää ja syvempää. Sä pystyt säätelemään sun transsia. Sä oot luonnonlahjakkuus siinä. Ja harjaantunut. 10 porrasta. Ensimmäisellä menee se mustiin. Menet syvempää. Toinen. Vieläkin syvempää. Hyvin transsin tulle leviää otsassa. 3. porras, se mustiin pukeutunut häpeä menee alas. Syvin transsi leviää aivoihin. 4. porras. Kaikki äänet auki. Kaikki havainnot auki. Sun sanat auki. 5. askel.
Mustiin pukeutunut häpeä. Ne syvemmälle ja syvemmälle. Kaikki, mikä tulee vastaan, syventää sun tilaa. Nyt sä kohta pystyt luopumaan häpeästä. 6. askel. Mustiin pukeutunut sinä menee syvemmälle. Hyvin transsin tunne. Peliää kaula, niska, harteisiin, olkavarsi, kyynärvarsi, käsi, 7 häpeään, mustiin pukeutunut pinä menee alaspäin ja hyvä syvempää. Ehkä ne portaat alkaa jo muuttua eri. 8. aste. Rintakehä alla. Syvin mahdollinen. Häpeä. Hyvin mahdollinen. Rentoutus. 9. asteella. Melkein perillä. Suojaa tätä. 10. aste. Mustiin pukeutunut siinä. Tule johonkin oven eteen. Ja avaa oven. Siellä on iso huone. Ja iso pöytä keskellä sitä huonetta. Ja pöydän 3 eri kohdassa on ihminen tai olento. Yhteen tuoliin menee mustiin pukeutunut häpeä. Toisessa tuolissa istuu sun äiti. Kolmannessa tuolissa istuu joku ulkopuoli, joka katsoo sitä ihan ulkopuolella. Näe, miten se mustiin pukeutunut häpeä katsoo äitiä. Ja sanoo ääneen, mielellään ääneen, jos on parempi sanoa hiljaa, niin se on ok. Äidiltä. Äidille mä sain tän häpeä sinun. Ja mä sain tämän häpeän sulle. Hyvä, mä tunnistan se tunne. Jatka sanomalla äidille, katso äidille. Se on väärin. Se ei kuulu minulle.
väärin. Ei kuulu. Ansaitsi. Ja nää mielessäsi sä annat jonkun, on se lintuhäkki tai minkä tahansa äidille, sä ojennat. Ja sano ääneen, äiti nyt annan sen lopullisesti, iankaikkisesti sinulle takaisin. Tän häpeän. Sulle takaisin. Lopullisesti. No mä näen vaan miten sä annat. Sitten muuta mielestäsi. Että sä meet äidin rooliin. Sä kuulet, mitä mustiin pukeutunut häpeä Minni sanoo sulle äidin rooliin. Sain tän häpeän sulta. Se on väärin. Se ei kuulu mulle. Anna sen nyt lopullisesti ja iankaikkisesti takaisin. Ja huomaa mitä se, kun sä oot äiti, mitä se herättää. Katso sun tytärtä, joka on pukeutunut mustiin. Ehkä ne mustat voi jo vähän alkaa tulla jotain väriä tai valoa. Ja sano äitinä hänelle, anteeksi, mä en osannut paremmin. Anteeksi. Osannut paremmin. En tehnyt sitä tarkoituksena. Sano, ehkä tämä häpeä ei kuulu minullekaan, mutta ei. Sanot äitinä, että ehkä se häpeä ei kuulu mullekaan. Mä toimitan sen oikeaan paikkaan. Mä häpeän.
kuulu mullekaan. Se ei kuulu kummallekaan meistä. Mä pidän huolen, että toimitan oikein. Huoleni. Se sinne, minne se kuuluu. Palautan sen sinne, mistä mä oon saanut sen. Huomaa vaan, mihin ajatukset menee. Ihan pienen hetken. Sitten siirryt takaisin aikaisemmin mustiin pukeutuneen Minnan häpeää kantaneen tuoliin, siihen rooliin. Kuulet, mitä äiti sanoo. Anteeksi, en pystynyt parempaan. En osannut paremmin. En tarkoittanut mitään pahaa. Sitten hän ottaa sen häpeän, vapauttaa sut siitä. Sanoo, että ehkä se ei kuulu hänelle. Hän toimittaa sen oikein. Huomaa mitä muutoksia mustiin pukeutuneessa, aikaisemmin mustiin pukeutuneessa, häpeää kantaneessa Minnassa tapahtuu. Anna sen ankkuroida. Sitten siirryt siihen kolmanteen tuoliin. Ulkopuolisen katsojan tuoliin. Katsot vaan, mitä siinä tapahtuu. Katsot ulkoa päin. Pienen hetken kuluttua näet, että aikaisemmin häpeää kantaneen Minna ja äidin välissä tapahtuu joku uudelleen liittyminen. Sä oot nähnyt sen sieltä äiti ja Minna sinne huoneeseen ja ulkopuolisena
lähdet katsomaan sitä isoa huonetta. Sieltä löytyy ovi. Se ovi vie johonkin miellyttävään puutarhaan. Siellä on talo. Ja talossa on 3 huonetta. Ensimmäinen on vaaleansininen. Mene siihen vaaleansiniseen huoneeseen. Ja tunne se. Toinen huone on vähän tummemman sininen. Mene siihen huoneeseen. Näe mitä siellä on. Kolmas on todella tumma sininen. Siellä 3. huoneessa on elokuvateatteri. Jos vaikka näet, että Minna ottaa sen valokuvan, ja näet sen vaan. Ja painaa sen rintaansa vastaan. Ja näet, miten Minna laittaa toisen kätensä siihen ei-totta. Mun kokema häpeä ja arvo ihmisenä ei liity mitenkään yhteen. Näet, miten ne asiat yhdistyy Minnan tajun. Näet Minnan ajatuksia. Ja näet Minnan kehokokemuksia ulkopuolisena valkokankaan. Ja Minna sanoo, että eteenpäin. Hän siirtää käteensä siihen ehkä totta tai ei totta, kuin junarata ja ajatus. Kai ensin menee suoraan ja sitten tekee silmukoita. Tämä Minnan kokema häpeä meidän arvo ihmisiä ei liity mitenkään yhteen. Muuttuu ei-todesta, totaalisen ei-todesta, ehkä todeksi. Niin kuin ajatukset. Voi olla totta tai ei totta. Näet, miten Minnassa tapahtuu valkokanka. Ja Minna ajatuksessa tapahtuu. Ja Minnan kehossa tapahtuu. Kun hänen kokema häpeä ja arvo ihmisen muuttuu arvo ihmisenä ei liity mitenkään yhteen. Se muuttuu ei-todesta valeesta. Ei. Ja sä näet, että Minna haluaa mennä vielä eteenpäin. Hän laittaa käden siihen, joka on totta, joka on omaa kokemus, joka on varmuus, joka ei ole toisten puhe,
todellakaan ei ole ajatuksia. Se on oma kokemus. Se ajatus, että hänen kokema häpeä ja arvo ihmisenä ei liity mitenkään yhteen. Ei todellakaan liity mitenkään yhteen. Se liittyy toteen. Se muuttuu todeksi. Ja sä näet, mitä siellä tapahtuu. Kun Minnan kokema häpeä ja arvo ihmisenä ei liity mitenkään enää koskaan yhteen. Ja näet Minnan reaktio, Minnan kasvot, Minnan ilmeet. Ja Minna pitää sitä kuvaa rinnassaan. Näet Minnan ajatukset eri tasoilla ja muutoksen, joka niistä tapahtuu. Kun hänen kokema häpeä ja arvo ihmisenä ei mitenkään koskaan liity yhteen. Se on täysin totta. Kaikki tää laskeutuu syvälle sun mieleen. Se vaikuttaa Minnan tapaan nähdä, kokea, tulkita. Sä oot ulkopuolisena nähnyt sen. Ja se on sulla ulkopuolisena sun muistissa. Elokuva lakkaa. Ja huomaat, että sä oot siellä todella sinisessä huoneessa. Sä haluat mennä takaisin siihen keskisiniseen huoneeseen. Nauttia olotilasta, levosta, rauhasta. Mennä vaalean siniseen huoneeseen. Ja olo on yhä kevyet. Ja huomaat oven. Ja tuut talosta ulos. Ja huomaat oven. Tuut sinne isoon huoneeseen. Ulkopuolisena. Ja näet Minnan. Se oli aikaisemmin pukeutunut mustiin. Ehkä siellä on tapahtunut muutos. Ja näet äidin. Heidän uuden kohtaamisen. Sä ulkopuolisena kerrot pienen hetken heille. Mitä sä näit todella sinisessä huoneessa. Kun Minnan kokema häpeä ja arvo ihmisenä ei enää mitenkään liity yhteen. Voit kertoa sen mielessäsi Minnalle ja Minnan äiti. Sä näet, miten Minna on ehkä muuttunut ja hän reagoi
Ja Minnan äiti reagoi. Näet sen ulkopuolisen siihen. Se tallentuu suhun. Samalla kun sä siirryt takaisin Minnan rooliin. Aikaisemmin oli pukeutunut. Näet, miten Minna sanoo kiitos ja näkemiin siellä huoneessa äidille ja ulkopuoliselle. Hän menee takaisin tuolistaan kohti ison huoneen ovea. Avaa sen oven. Ja tulee ulos sieltä huoneesta. Lasken portaat. Sä näet, miten Minna kulkee ne ylöspäin. Ja samanaikaisesti tulee virkeämmäksi ja virkeämmäksi. Laske ripeästi ja sä näet, miten Minna ripeästi etenee niissä portaissa kohti valvetilaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, lähemmäs 7, 8, 9, 10 ja sä oot ylhäällä ja sä voit omaa tahtia palata tähän tilaan. Ja sit jos se on sulle mahdollista, niin on kiva, jos sä sanot jotakin. Voisin säästää sinne koulutukseenkin todennäköisesti. Silloin tulee eri versio kuin nyt. Mutta sä itse säätelet, sun ei tarvitse sanoa yhtään mitään. Mä olin jotenkin unohtanut ton äitin, mitä me puhuttiin nyt, kun me ei nyt niin kuin puhuttu siitä. Tai tuli itselle niin kuin muunlaisia asioita mieleen niin kuin tuossa. Tai kun kirjoitettiin noita lappuja. Mutta se niin kuin silleen semi-yllätti. Joo. Semi-yllätti, mutta niin kuin ei mitenkään, ei tullut mitenkään semmoinen huono olo, koska niinhän se on. Hetkeksi tuli semmoinen niin kuin, vähän semmoinen mikä on tullut aiemminkin, kun mä oon tätä asiaa käsitellyt, niin se tulee just se semmoinen, pitää niin kuin aina sanoa siihen väliin, että niin kuin, mä tiedän, että hän ei tehnyt sitä tahallaan. Tulee niin kuin semmoinen tarve niin kuin jotenkin ikään kuin todistella sille niin kuin toiselle tai niin kuin vaikka sulle, että niin kuin mä tiedän, että äiti ei tehnyt sitä ilkeyttään. Koska se tuntuu jotenkin niin kuin, ja sitä samalla siis sanoo itselleen, niin kuin, että mä en niin kuin syytä sillä tavalla, mutta se on silti tapahtunut. Se on tärkeää, että sä tiedät, että se ei ole ollut tahallaan. Siis se on tärkeää. Se auttaa sua niin kuin irtautumaan siitä. Aivan.
Mm. Mutta se on just jännä, miten se on niin vahva sellainen, niin kuin, että on jotenkin niin kuin, kun ei ihan oikeasti syytä, mutta niin kuin, että ettei vaan tulisi semmoista mielikuvaa. Ja niin kuin. Eikä siitä tule, ja se että sä itse tiedät sen, ja se on ihan ilmiselvää, että sä tiedät sen syvällä Aivan, tasolla. Siis ja aivan, mitä syvemmällä tasolla sä tiedät, että se ihan oikeasti, että siinä tapahtuu vähän semmoinen niin kuin hellingeriläinen niin kuin konstellaatioilmiö, että se siirtyy. joo, Siirtyy jonnekin niin kuin sun mielen eri tasoilla sinne, minne se kuuluu. Ja se siis totta kai aivan. se on se mikä sun äidin rooli, se on tullut äidille jostakin. Se on Se oli jotenkin tosi vahva se niin kuin äidin rooli ja niin kuin, no hän on saanut sen äidiltään. Että kyllä mä niin kuin jotenkin mitä sä tiedät sieltä heidän suhteesta? Se semmoinen puhumattomuus ja sitten semmoinen niin kuin ei ole sen enempää kehuttu, mutta ei ole moitittukaan. On ollut semmoista niin kuin välinpitämätöntä tavallaan tai semmoista, niin kuin, että on huolehdittu perustarpeet, mutta ei ole niin kuin kannustettu mihinkään. Ei ole niin kuin, ei jotenkin mitään. Sitten se on jotenkin niillä niin kuin eleillä tai olemuksella sit ilmastu joku paheksunta jostain, niin kuin, muistan aina, että äiti niin kuin on kertonut esimerkiksi, että nuo teininä tai jossain tullut esimerkiksi jotenkin niin kuin humalas vaikka yöllä kotiin, niin mumma ei ole sanonut niin kuin mitään. Ei mitään. Mikä niin kuin, mutta se sen niin kuin paheksunta on sitten osoitettu muulla tavalla, mutta semmoista, niin kuin, että ei niin kuin, Mitä sä tiedät sieltä mumman historiasta? Mitä se kertoo hänen historiasta? Mikä siellä on taustalla? mm, mm, mä en oikein silleen niin kuin, en nyt tarkkaan muista, mutta ilmeisesti niin kuin semmoista, että olisiko hän sitten halunnut vähän ehkä semmoista katkeruutta niin kuin siitä, että on sitten ollut niin kuin lasten kanssa kotona ja pappa on ollut töissä ja ehkä sellaista siellä sitten. No, ei ole itse saanut ja sitten ei ole halunnut Niin. antaa eteenpäin. Saksaksi Ja sanotaan. niin, ja sano sehän vaan. oli sitten myös niin kuin, ainakin minä olen lapsena kokenut sit niin kuin sitä samaa sellaista. Meitä niin kuin lapsenlapsia tai niin kuin esimerkiksi mua, ja olin paljon mummalla, hän oli perhepäivähoitaja ja sitten niin oli siellä niin kuin alle kouluikäisenä aina on pidetty sylissä ja on semmoista, niin kuin, mitä taas sitten äiti ei ole kokenut niin kuin omalta äidiltään. Mutta meidän lapsenlapsille hän on sitten niin kuin pystynyt esimerkiksi sitä semmoista fyysistä läheisyyttä välittämään. Mutta sitten itse niin kuin, sitten, no, sanotaan, että yläasteikäisenä, niin sitten se sama semmoinen paheksunta ja sellainen niin kuin, vaikka nyt pukeutumisesta ja ulkoisista asioista ja semmoinen niin kuin, ihan jopa halveksunta, niin kuin ei juurikaan sanoja, mutta katseet kertoo enemmän kuin sanoo. Mutta siellä on joku semmoinen niin kuin saamattomuus, siis ei saaminen siis taustalla. Ja Aivan, kun joo. ei saa, niin sitten ei voi antaa edelleen. Aivan. Tavallaan puudutetaan se antaminen. Aivan. Tai se puuduttuu.
joo. Mutta se oli tosiaan vahva se äidin roolissa oleminen ja niin kuin oli niin kuin voimakas jotenkin se kokemus. Mun mielikuva oli siinä jotenkin se, että mun mumma kuoli reilu vuosi sitten. Niin kuin, tai jotenkin mä ajattelin tuossa niin kuin, että siinä samalla, että niin kuin toivottavasti äiti pystyi hautaamaan sen sinne mumman mukana. Tavallaan, että se on se sama häpeä ja se kaikki paska, että se olisi niin kuin tuhkattu sinne samaan. Ja nyt se on, Minna, se on sun mielestä erotettu. Se on erotettu, että sun kokema häpeä ja sun ihmisarvo ei liity mitenkään yhteen. Aivan. Tästä eteenpäin. Ja sä tulet huomaamaan sen erilaisissa tilanteissa. Kokemus on erilainen. Sä katot niitä erilainen. Aktivoituu mitä aktivoituu, mutta se ei liity mitenkään sun ihmisarvoon. Enkä mä ole koskaan pukeutunut mustiin. Okei. Tapahtuiko siinä jotain? Se oli ihan jotenkin, kun mä sanoin sen, niin se oli siis ihan selkeä mielikuva siitä, että minkälaisena kulkee, että huppu on niin kuin tosi syvällä päässä ja pää on alaspäin, täysin mustiin pukeutuneena, mikä ei ole minä. Se on se häpeä. Se on niin kuin häpeä. Se oli nimenomaan niin kuin ihan semmoinen joku muu kuin, niin kuin mikä mä oon. Hyvä. Ja tuli myös semmoinen mielikuva vielä tuli niin kuin siinä äidin roolissa, että mä en jotenkin saanut sitä sanottua, mutta niin kuin sellaiset sanat tuli mun mieleen, että kun pyysin niin kuin anteeksi, että niin kuin, että sä et ole oikeasti, sun ei kuulu pukeutua mustaan, sä et ole koskaan pukeutunut mustiin. Hyvä. Se tuli niin kuin... Se on hyvä, Minna. Mä voisin haastatella sua pitkään, mutta mulla on täällä, tästä tapahtui, mun tytär tuli, mä oon kotona tässä. Sitten jostain siis tää toimii huonosti. Itse asiassa sun ääni tulee kuitenkin tästä, se ei tule mun headsetin kautta, vaan se tulee tästä. Tässä on joku, mun tytär tuli, sillä oli joku tilapäinen tila, se tuli kovalla vauhdilla tuolta yhtäkkiä. Aivan, joo. Mutta tämä on hyvä, Minna, anna se laskeutua, jos tulee halu tai tarve, niin kirjoita jotakin ylös ja voit lähettää mulle, jos haluat. Ei ole, anna se vaan laskeutua, älä niin kuin, don't try anything, älä yritä, hieno sessio, oikein hyvä sessio. Ja sit, jos on jotain, mä kerron sen, sit mä katson sen ennen nauhalta ja mä kerron sen niin kuin logiikan sitten niin kuin ihmisille. Sitten voi kuulostaa sun päässä ihan erilaiselta, koska sä oot ollut siellä niin kuin sisällä. Aivan. Joo. Mutta siinä on niin kuin kaksi eri tekniikkaa. Et siinä on tämmöinen niin kuin molemmat voi tehdä hirmu monella tavalla, joka on niin kuin tämmöinen visuaalinen uskomuksen muutos, joka sinällään on niin kuin äärettömän vahva tekniikka. Et se on semmoinen tekniikka, että mulla oli joskus uskomus, että kukaan ei tykkää musta. Mä muutin sen sillä visuaalisella uskomuksen muutoksella ja mä olin 2 viikkoa sekaisin kuin seinäkello. Mulla oli pakko muuttaa se takaisin. Siis, se on niin kuin äärettömän vahva tekniikka. Ja sitten semmoinen niin kuin 3 tuolin tekniikka. Ja nyt se tehtiin niin kuin hypnoottisena, mutta sen voi tehdä niin kuin hirmu monella tavalla. Se näytti hyvältä. Ja jos tulee jotain, niin kirjoita mulle. Mulla on edelleen mulla ei ole mitenkään mennyt eteenpäin että mä niin kuin olisin näitä nauhoja jotenkin myynyt tai ei mulla ollut aikaa eikä tuskin on lähiaikoina. Mä en tiedä mitä Integrumissa tapahtuu, siis mä en ole sopinut sinne yhtään mitään. Nyt perjantaina mulla on semmoinen jos kiinnostaa jo minkäännäköistä, mulla on semmoinen niin kuin eurooppalainen ihan lyhyt tämmöinen
heroinikauppiaan sessio, siis Effective Cognitive Hypnotherapy. Siellä on eurooppalaisia ja Meksikosta ja siellä on varmaan 15 tyyppiä. Et siinä on pari tulossa näitä mun ihmisiä, Susani ja mikä se oli, jolla oli vaikea päättää, niin se on ilmoittanut. Ja sitten sinne tulee sieltä tieteellisestä hypnoosista tulee on ainakin ilmoittautunut pari tyyppiä. Nyt se on kello 8, mutta ei siellä mitään uutta ole. Mä kerron vähän siitä, mitä mä tein siellä Turkissa ja sitten mä niin kun lämmitän sitä ryhmää. Jos sieltä tulee 7 maksavaa, niin sitten mä pidän niille joskus keväällä varmaan 5 sessiota niin kuin tämmöisiä niin kuin 3. aallon kognitiivisia terapioita yhdistettynä niin kuin hypnoosiin, skeematerapia, metakognitiivinen terapia, narratiivinen terapia. Mä pidän niistä jos sieltä tulee 7 maksanutta ja sit onko sä siinä niin kuin, kun sä et ole enää siinä konstellaatioryhmässä, et ole. En ole ollut. Sitten on 8.12. mä näille samoille tyypille pidän ja Suomen konstellaatioryhmälle niin konstellaatiosta. Ja siinä on semmoinen idea, että mä niin kuin yritän, en mä tiedä vielä, mutta siinä on niin kuin, mä ehkä yritän yhdistää semmoinen Israelissa on semmoinen loistava innovaatiotekniikka, jolla ne tekee loistavia aseita, joka on systematic innovative technique, niin mä yhdistän sen konstellaation ja mä autan ratkaisemaan oman lääkärini ongelman, kun silloin asiat liian hyvin, niin silloin on kauhean ongelma, kun sillä on niin hyviä asioita. Semmoinen niin kuin tausta, mutta jos joku näistä kiinnostaa, jos sä haluat, mä muistan, onko mä lähettänyt siitä semmoisen yhden dian vaan, siis jossa on nämä päivät ja nämä teemat, mutta jos joku kiinnostaa, niin ilmoita, mutta ei ole mitään. Siis se eurooppalainen on enemmän eurooppalainen ja maailmallinen. Se on enemmän vaan niin kuin, mä oon siinä niin kuin kuolleena Napoleonina hevosen selässä, että jos mä saan sen niin kuin porukat yhdistymään. Että siellä oli joitakin ihan huippututkijoita, siis ihan niin kuin hypnoosin huippututkijoita, jotka sitten, mä pidin hienon session siellä Turkissa ja ne innostui kauheasti, ne piti mua melkein jonain Jeesuksena tai jonain näin. Kuvittelin, että mä oon paljon pidempi kuin onkaan. Niin. Joo. Mutta siinä ei ole saappaita täytettävänä, jos on Jeesuksena pidetään. Joo, no se oli vähän liioittelu, mutta se meni niin putkeen, mä olin hyvässä vireessä siellä ja se meni aivan. Se oli kiva. Mutta tämmöisellä, Minna, mä kiitän kovasti ja jos se tulee ajankohtaiseksi näiden jollakin tavalla julkaiseminen tai muuta, niin mä kysyn sulta lupaa, että mä en ilman tee, mutta sun kanssa niin kuin melkein osakeyhtiö voitaisiin tehdä, että meillä on niin monta nauhaa jo siis. Aivan, joo. Hyvä, mutta onko ok, jos me lopetetaan tässä kohtaa? Joo, on. Kiitos tosi paljon. Kiitos itsellesi ja oo rauhassa ja anna laskeutua. Joo. Kiva. Joo. No niin, Yes. hei. Moikka. Hei.